oikein paljon tervetuloa Tampereelle Hakametsän jäähalliin, arvon fansit.comin katselija. Täällä mennään tänään Suomi-sarjan ylemmän loppusarjan merkeissä. Kotijoukkue KV saa vastaansa vieraita Kalajoelta. JHT on viikonlopun kestävällä Etelä-Suomessa. Tirin johtama kolmonen JHT:ltä. Hyvin pääsee siinä nyt Kerisalmi tuohon syöttöön katkoon ja hakee loisteliaasti sieltä takakulmalta omiaan. Ja se on Kare Foudila, nähdäkseni, joka siellä paikalla oli iskemässä kiekkoa verkkoon. Siinä oli Kerisalmelta erinomainen peli tuossa. Mies pääsi katkomaan syötön omalla alueella. Otti muutaman nopean potkun siitä. Ja JHT aloittaa toisen erän. Myös heti hyökäten Väkeväiselle kiekko viivaa ja Väkeväinen ei laua, vaan hakee sieltä Espon. Ja nimenomaan Jesse Espon takakulmalta. Espo ei tuohon ohyriä ota, vaan nyt siellä vielä kovin puolustus hieman katuilee, mutta sen jälkeen loistava syöttöä Anne Anttilalle. Anttila yksin läpi ja mies pistää kokemuksella kiekon rystypuolelle ja nostaa tilanteeksi 2-1. Erinomaisesti, joten se ei Santi pääse mailaa ohjuriksi laittamaan väliin. Tämä onnistu KV tuota tilannetta pitämään ja nyt on Riekolla ongelmia siellä omassa päässä. Lähtökohtaisesti olisi saattanut olla ongelmia, mutta niin vaan mies katkaisi tuo 3-1 hyökkäyksiä ja saman tien mennään jo toiseen päätyyn ja siellä soi. Se on Kalle Niemenmaa, kun viimeistelee kotijoukkueen 3-1 johtomaalin. Siinä nähtiin taas jääkiekon hienouksia. Ensin mennään toiseen päähän 3-1. Siihen pistää kapteeni Jonne Riekko itsensä mahalleen. Mailan syötön väärätään jälle. Vastaavasti JHT:ltä erinomaisesti pelataan Sandvik läpi ajoa ja Sandvik runkosarjan pistekunkku maalikunkku kotijoukkueelta. 23 maalia runkosarjassa. Nyt toinen maali ylemmässä jatkosarjassa. Erinomaisen hieno nopea hyökkäys kotijoukkueelta. Vaarallisen näköisesti tulee siitä Korkiakoski oman maalin edestä, mutta tuurilla ja taidolla onnistuu kiekon pitämään omillaan. Ja loppujen lopuksi tämän illan KV-hahmo, tai voitaneen sanoa, että tämänkin ja niin monen muun illan KV-hahmo, Janne Anttila viimeistelee KV:n 5-1 johto lukemat. Ja lähtemään viime sekunnit, KV-penkki nousee ylös, antaa itselleen ansaitut aplodit. Tämä tsemppi kopautus sinne olkapäille ja Tomi Ristelille ansaitut kehut tästä ottelusta. Katsotaan tuosta vielä. Saadaan torjunta lukemat myös tästä viimeisestä erästä. JHT:llä Röshamilla 1 ja Pertti Tosalla 4. 5 minuuttia kokonaisuudessaan.